Tilanteen saa aika helpon näköisesti Spezza maalin kulmalle Eberlille. Ranska estää tuon syötön. Spezza, hyvä syöttö Granjanille, ei laua, vaan nyt viivalta Spezza. Hän vetää yö, torju Granjani, rebound ja maali! Kanada, kun minuutti ja 2 sekuntia pelattu, niin Johan reppu heiluu jo yön takana. 1-0 ylivoimalla. Tämä oli nopea. Reine jäähy kostautuu. Henderson mietteissään. Granjani ehtii pelata turnausta 62 sekuntia. Ja heti hän iskee maalin. Vielä aikaa kuitenkin reagoida tuohon reboundiin, tulla vastaan, mutta käsi ei ole aivan tarpeeksi nopea. Toronton kapteeni. Spezza. Ja Miinaan. Keskeltä läpi. Laukaus jaloista. Yö torjuu eteensä. Menettää mailansa maalin eteen. Syöttö ja sinne uppoaa. Oliko se Kane vai liukuiko se muista pelaajista maaliin? Kanadalle toinen osuma, kun 6,5 minuuttia noin pelattu ottelun avauserää. Spezza keskeltä läpi. Laukaus pakin jaloista. Ja jatkotilanteesta Kanadan toinen maali. Spezza tätä maalia tuulettaa. Tässä vielä hidastuksena. Yksi ohi. Toinen rinnalla. Kolmannen jaloista. Ja oliko se Kei vai oliko se Bache tai Russell kenties, jonka maalasta se meni. Vielä videolta tätä tarkistetaan. Ehkäpä sitten potkumaalin varalta. Pelaajan luistimesta se menee, Bacheen luistimesta, joten maali on selvä. Maalin tekijänä Jason Spezza ja Kanadahan ne pelaa todella korkealta. Skinner maalin edessä, edelleen Skinner. Pääseekö laukkomaan? Pääsee ja yö rötköttää siellä kuin kuutti kyljellään. Ja Kanada siirtyy 3-0 johtoon, vaikka Ranskalla oli paikat purkaa se paine tuon päättyneen alivoiman jälkeen. Ja koko joukkue, kerrottakoon se, suunnilleen käy läpsimässä yötä näin tässä näin tuon takaiskun jälkeen, että tsemppiä tsemppiä. Kanadan kolmas maali, Jeff Skinnerin toinen maali tähän turnaukseen. Nuorukainen on tulessa. Ja käsittämätön moka tähti Stefan da Costalta. Missä paikassa hän menettää kiekon? Hups! Avaa sinne Reille. Nyt on hyvä paikka Ranskalla ja sinne uppoaa! Ranskan avausmaali näissä kisoissa. Pierre-Edouard Belmar rankaisee Kanadaa. Toisen perättäisen ylivoiman jälkeen Ranska vihdoin rikkoo sen kuparisen näissä kisoissa. Lähestulkoon 1,5 ottelua. Vähän ylikin osataan jatkoaika mukaan, se tahkoaa maaleita, mutta tästä se syntyy. Hieno syöttö Sacha Trailta ja Ranska 1-3. Tätä ei vihelletä, eikö Föö olisi voinut saada tuon kiekon. Henri on kyllä viilipytty noissa tilanteissa. Sitten pelataan Stewartille vetopaikka. Stewart lähtee vielä antamaan takakulmalle. Sitten lyötin aukaus pyyn tuosta metristä ja 10:stä. Ja sitten Stewart pistää lopulta kiekon reppuun. Tämä varsin sekanava tilanne siinä Ranskan maalin edessä. Ja lopulta Henri on tässä ottelussa yllätetty ensimmäistä kertaa ja Ranska yllätetty jo 4. kertaa. Chris Stewartin avausmaali. Ketjun konkari siis 23-vuotiaana. Lämäriä hakee Skinner siitä vielä ja ei ole kaukana, ettei Henri saisi tuota kiekkoa vielä räpylänsä alle. Pelataan, mutta kun Kanada koskee ensiksi kiekkoon, peliä ei vihelletä poikki. Duchesne, Karla kahta vastaan, Nash on pitkällä toisella laidalla. Nash ajaa takakulmalle, Duchesne hakee itse vetopaikkaa. Semmoinen löytyykin, Laari venyttää, ei tarpeeksi. Kanada
nopean tahtiin ja 5-1 johtoon. Maalin edessä Landry ei pysty venymään kiekon tielle. Ja näin Kanada tuosta Ranskan innokkaasta hyökkäyksestä vasta hyökkäykseen. Ja siitä viides maali jo tähän kamppailuun. Kolmatta erää jäljellä vielä reilut 3 minuuttia. Peter Angelo saa siitä kehut joukkuetovereiltaan. Sieltä etukulmasta Peter Angelo lopulta kiekon lyömaaliin. Sieltä niin. Kanada hyökkäysalueelle. Sinivivan päällä Niilille. Niille nyt on tila edessä ja on tila myös sivuilla. Nashillä hyvä vetopaikka. Korjaus on Burns, joka laukoo maalin. Ja laukoo Kanadan 6. maalin tuosta tilanteesta. Kanada menee menojaan. Synkältä näyttää Ranskan peli. Ja tilanne. Ylivoimamaali Brent Burnsille. Ensimmäisessä erässä yksi todella paha hukkasyöttö, mutta nyt sitten loistava laukaus sinne takakulmaan. Niin näkee hyvin tuon tilan. Ilman maskia. Monier. Ekefei. Nash. Ja sinne menee. Rick Nash 7-1 Kanadalle. Ja vielä ei ole ehditty edes 5 minuuttia pelata ottelun 3. erää. Näitä Kanadan ehdottomia nykyisiä tähtiä. Hän ei ole täällä kasvamassa, hän on edustamassa ylpeänä isänmaataan. 1-1 Nashin tehot. Ekefei ja Monier saavat ottaa aika paljon piikkiä kyllä tästä maalista. Pysähtyy, niin ne lumenne hiutaleet jatkuvat vielä matkaansa kohti silmiä. Miten on näkö? Skinner, hänet kaadetaan tilanteessa. Rangaistuslaukaus. Se on tuomio, joten Skinner pääsee ampumaan rankkaria tähän kamppailuun. Skinner teki 3. maalin Kanadalle tässä kamppailussa ja pääsee nyt yrittämään 8. maalia Kanadalle. Sieltä suomalaiset tuttu Besh. Viikattena lähtee kiekko, mutta myös lähtee Skinner. Ja nyt jo vauhdissa Skinner vastaan Landry. Ja niin varma maali kuin olla ja voi. Tämä mies ei erehdy. Ja miehen alku, ehkä näin päin. Tosiaan vasta 18-vuotias. NHL nuori pelaaja, Calder-ehdokas. Pelasi muuten ensimmäisen NHL-ottelunsa Helsingissä tämän kauden avauspelissä. Amerikkalaisen tyylinen ja hautomaan tuota kiekkoa. Clutterbuck. Zajac, hyvä syöttö. Zajac lähes yksin läpi ja 9-1. Travis Zajac vie Kanadan maalin päähän 2 numeroisista lukuista. Siinä riittää miettimistä Dave Hendersonille. Kyllä loistava vapauttava syöttö Clutterbuckilta ja mitä tekivät siinä ranskalaiset pelaajat Moissan ja Roussel, molemmat pitivät syöttäjää ja sieltä sitten taustalta Zajac 9-1 Kanadalle.